heille harjoitellaan. Tarkka lähtee. Olkaa hyvä. Kyllä siinä vähän leuka loksahti. Mietin, että ihan oikeesti, että tekisikö Alissa näin, mutta ei siinä mitään. Sitten vaan asennoiduttiin siihen, että hääpukuun pitää päästä sovittamaan. Että oli siis ihanaa pukea häämökko päälle. Eihän mulla koskaan aikaisemmin ollut häämökko. Ehkä se, kun se on tietysti, kun se on roolivaate. Niin siihen tullut silleen mitään niinku tunne kuohua tai tunne siitä, mutta olin se tosi kaunis mekko. Ja kyllä kun mä kävin sitä sovittavassa, niin mä olin silleen, voi että mä oon nyt ihan tämmönen prinsessa. Eikö se ole hyvä? Anna nauhalle! Mä en tiedä, olisiko se sama tien, niin kuin aika hyvä tuulinen, kun se tulee sieltä. Minä? Ei kun hän. Joo. Sitten tää, hei! Et sä vielä saa huomaa niin. Sitten kunnan laskee kaiteella alas. No se oli aika viileä päivä, mutta se mekko, siinähän on tosi iso se helma, että siellä niinku jalat pysyi kyllä lämpimänä. Et pikkasen käsissä niinku ja yläkropassa tuntuu se viileys. Se oli niin lyhyt kohtaus loppupeleissä, mä sain kuitenkin aina olla siellä kirkossa siellä sisällä sillä aikaa, kun ne niinku sääti ja laittoi valoja tai muuta. Et se oli vaan semmonen hetki, mikä siellä ulkon piti olla, niin mä ajattelin, että kyllä mä tän kestän sisulla. Valmiina, lähtee! Olkaa hyvä! Mitä pelleilyä tää on? Mä oon nykyään rouva Mustavaara.